Odotella. 77 plus 30. Saitko? -3 metriä, hyvä. Eikö se ollut kuitenkin senttiä, 30 senttiä? Lähde kuitenkin! Kymmentä, 7 loppuun, se ei pyydä sen läpi. Liikenne Oskar 573, myötä tuuli Viitatie 1-9. Maalilasku Nurmikolle. Tuomarille tiedoksi.
Ted Hiltuselle tästä lasta. Ollille plus 5 metriä. Poistatko? Kyllä sen kaikki kuuli. Plus 5. Et ole miekin. Hallille sanoin äsken, ei voi sanoa nolla, piti sanoa puoli metriä, sulle sanoi, että ei voi sanoa nolla, sanoit, että 0,40 metriä. No sitä miekin. Ainoa ei ole valmiina.